No niin. Terve. Sieltä sitä tullut. Tervetuloa. Kiitos. Joo. Joo. No mitäpä kuul? No, mennäänpä katsomaan. Siis kyllähän se pitää olla semmonen, että se on taloudellinen, ympäristöystävällinen ja semmonen, että se sopii just sinulle. Mut mulle pitää olla etäohjelma. Maalämpö. Ottaa lämmön tuosta omasta pihasta. Gebwell Arjes on kotimainen, suunniteltu ja valmistettu Leppävirralla, Savon sydämessä. No niin, siinäpä se on. No siis tää maalämpöhän on äärimmäisen energiatehokas. Et 1 kilowattitunnilla sähköä saa 3 kilowattia lämpöä. 3. Tiedättekö mikä tässä on kaikista parasta? Siis ihan kaikista parasta. Tämä on aivan todella hiljainen. Pitää ihan välillä kuunnella, että onko se edes käynnissä. Joo. Kuunnellaanpa sivuääni vielä tuolta. Kyllä, siellä se ruksuttaa. Iisalmen putkiasennus hoitaa asennuksen ammattitaidolla ja opastaa käyttöönotossa. IPA on paikallinen yritys, joka tuntee olosuhteet ja asiakkaiden tarpeet. Gebwell Smart-sovelluksesta voit seurata pumpun toimintaa ja muuttaa asetuksia vaikka toiselta puolelta maapalloa. Kätevää ja huoletonta tietoa siitä, että kotipaikalla kaikki kunnossa. Tämähän se on aivan viimeisen päälle tämä, että tästä näet kaiken. Ja sitten mikä tässä on niinku kaikista parasta, niin tätä samaa etäpalvelua käyttää paikallinen asennusliike IPA. Ja ne valvoo sitä pumppua, käy tarvittaessa paikan päällä. Ootpa itse sitten missä päin maailmaa tahansa. Tämä on hyvä. Meillä on tämmönen yhteishuoltajuus. Ja siis koko prosessi oli äärimmäisen helppo suunnittelusta käyttöönottoon ja nyt se toimii just niin kuin pitää. Oletko tyytyväinen? Mä oon erittäin tyytyväinen. Siinä on lämmin, hiljainen, huoleton ratkaisu vuosiksi eteenpäin.